Nämä TDP:n pojat on jännän äärellä, että ei ole vielä hukattu yhtään kiekkoa, mutta ei, nämä vesiesteet on aika haastavia. Yksi on ongittiin. Satakymmenen pelattiin varman päälle sinne. Mitä kävi? Tulee mieleen, että pelaiskohan pensalappoika tonne tielle. Katon ensin, kun te... Mä oon viimeinen tässä muuten, niin mä voin katsoa vähän, mitä te heittelette. Siinä pelattiin semmonen varman päälle mettää. Tulee takas tielle. Ei tukku, se on syvällä siellä. Oli ainakin, tonne munkin pitäisi varmaan nykiä. Joku osaa sanoa, hei. No vittu, ei kun vasta tuli, kato mettässäkin, mutta on siinä pituutta ainakaan. No niin, kuka ottaa hyvä osuu kameran käteen ja katsoo, no, kun pensalla hukkaa daidaluksi. Daidaluksi. Goodbye. Kuoliko se siihen? Lumps! Ei oo. On. Ensimmäinen kiekko on hukattu. Se on niin kaukana rannasta, että... Joo, ei kannata lähteä uiteen. Tää on semmonen suni väärä, että teki mieli heittää toinen kiekko, mutta...